paineet tuossa tilanteessa ei synny mitään sen kummempaa. Ja tilanne purkautuu, kun ei purkaudu, vaan mennään tuonne nurkkaukseen. Janne Ojanen saa siellä vastaansa Lukon puolustuksen, eli Kari-Pekka Freemanin. Ryerson antaa laitaan Vesa Salolle, entiselle raumalaiselle. Sitten Lukon puolustus ottaa tilanteen, Freeman toiseen puoleen, Kuusisto kääntää keskelle, tavoittaa Saarikoskea, Tappara kuitenkin tulee väliin. Näin ottelun ensi erään viime hetket ovat käsillä, kun Esa Kestinen saa kiekon ja antaa sinne Jari Torkille. Torkki pamauttaa, luutii tuon kiekon sisään. Ja tuo kello näyttää tuolla kenttäpäädyssä 19.27. Lukko on mennyt näin 1-0 johtoon. Katsotaan vielä hidasteessa. Tuossa tulee harha syöttö tapparalaisilta, Keskinen. Ja sitten tuo Indianapolisista palannut raumalainen teki siinä maalin. Olemme valmiit aloittamaan toista erää täältä Äijänsuolta, jossa ottelua seuraa lähes 5000 ihmistä. 4728 on tarkka lukema. Jari Torkille tuo äskeinen maali ensi erässä oli hänen neljäs maalinsa tällä kaudella. Sitten Saarikoski antaa hyvin toiseen puoleen. Siellä kuitenkin Lukon hyökkäys on pideltävänä, eli Järvenpää. Saarikoski antaa Torkille. Torkki tänne hyvin, Vesa kun 27 sekuntia ottelin toista erää on pelattuna, Lukolle jo 2-0. Siinä nuori lahtelais lähetti tuollaisen kipakan kiekon 156 grammaa vulkaanista kumia. Katsotaan uudelleen, Torkki, mikä on paita ei pojalle oikein sopinut, hän tuli takaisin ja näin Lahtinen 2-0. Näin raumalaiset ovat tyytyväisiä, myöskin oikealla valmentaja Erkka Vesteri. Tappara jauhaa kuitenkin. Salo maalin taakse, Viitakoski, Tapparan pistehai tällä hetkellä. Torkki kiertää, lähtee ylös. Tavoittelee, että syötellään ketään. Järvenpää ei saa kiekkoa, vaan Tappara purkaa hyökkäyksen. Edelleen Järvenpää, tuo alun perin Oulun mies, poikki kentän, täällä Torkki. Alan Mesees antaa sinne kulmaukseen, sieltä Saarikosken syöttö, ja Torkki tekee ottelun kolmannen maalin. Se on miehen toinen maali tässä ottelussa, aikaa 26.56. Siis vajaa 7 minuuttia, kolme toista erää pelattuna. Tässä tulee uudelleen tuo. Sieltä tulee erittäin hyvin Torkki ja nappaa ohi Jari Halmeen. 3-0. Ehkä jonkin verran yllätys tämä tämänhetkinen tilanne on. Tyytyväiset raumalaiset, näin. Mutta ottelu jatkuu. Pelataan jo ottelun kolmatta erää ja sen alkuvaiheen. Ojanen jättää Marttilalle. Sitten on Marttilalla tekopaikka, mutta Klaus Savolainen. Hyvä torjunta, todella hyvä jalkatorjunta vasemmalla jalalla. Lukko lähtee uudelleen, Keskinen. Menettää kuitenkin Marttila. Marttila antaa oikean puoleen siihen. Siinä kaatuu Kari Heikkinen. Sitten tuli apuun myöskin Janne Ojanen. Keskinen kuitenkin saa otettua. Ja näin peli aaltoilee tuossa keskialueella. Tappara voitti viime kaudella Lukon 3 kertaa, 1 kerran pelattiin tasan ja Lukko ei saanut sitten kuin tosiaan 1 pisteen Tapparaa vastaan. Nämä joukkueethan olivat 1 ja 2 kaudella 87-88. Silloin Tappara mestari, Lukko hopeaa. Tappara lähtee kuitenkin uudelleen. Ojanen tavoittaa laidalta omia, ei kuitenkaan onnistu. Sitten Kuusisto, tuo 92 aamaottelun mies. Näin Esa Tommila, Allen veto, mutta Jari Halme Tapparan maalissa on tarkkana. Ja edelleen Vesa Viitakoski, häntä ahdistaa siinä kuitenkin Arviainen. Näin Lukko pääsee purkamaan tilannetta. Oikealta lähtee Mesoosta annettua hyvin siihen keskelle, mutta sitten Järventää hukkaa keskisen syötön.
siinä oli Lukolla todella hyvä tekopaikka. Tilanne kuitenkin edelleen 3-0. Pientä keskikenttäpelailua, Savolainen puuttuu peliin, Parviainen, tuo Vaasasta tullut kaveri, Saarikoski, Porilainen, vanhan Koiviston poikia, ja tuosta tilanteesta tulee paitsio. Näin Lukko on todella erittäin hyvin nyt kiinni kahdessa sarjapisteessä, ja näitä pisteitä se varmasti kaipaa, sillä hän on voitot alla viime torstain Saipa-ottelusta ja viime sunnuntain TPS-voitosta. Lukko tulee. Keskinen, Pullola, sitten Tommila. Keskinen joutuu puristuksiin. Siinä hyvä tekopaikka Pullolalla. Mies ei kuitenkaan onnistu. Näin tämä kolmannen erän alku saa sitten ensimmäisen osumansa. Esa Tommila tekee kauden kolmannen maalinsa. Ottelu 4-0, 1.54 vasta pelattuna kolmatta erää. Ja siinä saadaan varmasti Pullola syöttöä. Katsotaan tilanne. Pullola hakee tuo ex-vaasalainen hyvin paikkaa. No siinä on rebound kyllä. No Tommila tekee ja Pullola saa tuosta syöttö pisteen. Näin siis äijän tuolla. Tämän rannikon sinikeltaiset satakuntalaiset jo melkoisen hyvin todella 4-0 numeroissa. Ja tahti jatkuu. Järvenpää jättää siihen Saarikoskelle. Saarikoski pistää eteen Järvenpäälle ja Järvenpää tuikkaa tuosta etukulmasta. Mielestäni kiekko oli siinä maalissa. Se meni tavallaan Jari Hallamöön jalasta. Katsotaan tuo tilanne. Se näytetään varmasti uudelleen. Nyt Karl Ekholm, perin tuore SM-liigan tuomari tässä kuvassa, miettii mitä tekee. Katsotaan mikä on hänen ratkaisunsa. Hän levitti käsiään tuolla maalin takana. Susi näyttää. Tapparan kippari näyttää, että hylkäsit maalin, mutta nyt nähtävästi on tapahtunut sillä tavalla, että tuo Järven, siinä se tulee. Kyllä kiekko ainakin maalissa oli, ja näin Lukko johtaa todella. 3-0-9 pelattuna kolmatta erää, Lukko johtaa murskaavasti 5-0. Vielä tuosta maalista käydään pientä kalapaliikkia. Ja tapauksessa Janne Ojasen vetomies, joka jätti New Jersey Devilsin, halusi tulla seuransa eteen tekemään töitä, ja siinä on nyt paikka sitten Esa Tommila tekee. Hänen toinen maalinsa tässä ottelussa hyvin lyhyen ajan jälkeen, vajaa pari minuuttia, kun Tommila teki 4-0, nyt on ottelu 6-0, ja aikaa kellossa siellä on 3.42. Siinä tulee syöttö tuolta järven päältä, ja Tommila pamauttaa, Halme ei voi tuolle osumalle yhtään mitään. 6-0, yllättävät numerot. No, kyllä Tapparalla on 1-6 tappio allaan torstain Hockey Team -ottelusta kotona. Marttila saa annettua toiseen puoleen, Marttila uudelleen. Tappara hakee nyt tekopaikka Jyrki Kutseeran ja hyvä syöttö Kari Heikkiselle. Heikkinen kaventaa 6-1. Tuo tulikin erittäin nopeasti tuo maali tuosta. Ja varmasti näemme tämänkin uudelleen. Se oli Heikkisen neljäs maali tällä kaudella tuosta. Siellä Järvenpää menettää otteen kiekkoon, Kutsera ja antaa Heikkiselle. Savolainen ei voi todellakaan mitään. Vesa Viitakoski tuli toiseksi syöttäjäksi tuohon äskeiseen maaliin. Ja näin ottelu jatkuu. 6-1. Tapparan hyökkäys menossa. Susi antaa keskelle Lehtoselle ja Ekku pistää längistä, eli Lasu Savolaisen jalkojen välistä. 6-2. Ottelun viimeisen, kolmannen erän viimeinen puolikas on menossa. Tuossa tulee tuo syöttö. Susi saa annettua siihen Lehtoselle ja Ekku pamauttaa. 6-2. Reilu 5 minuuttia ottelusta vielä, tehokasta peliaikaa jäljellä. Lukon numerot näyttävät varsin hyviltä. 6-2 tilanne. Siinä sitten pakkopelin poikasta ja näin tulee ottelun 9. maali. Se on Timo Saarikoski, joka siinä ohjaa tuon kiekon perille Jari Torpin syötöstä. Tässä maalissa katsotaan, tilanne lähtee tuolta vasemmalta. Siinä se tulee ja näin saadaan Saarikoski maalin tekijälle. Torkin 4. tehopiste tänä iltana täällä Äijön puolella.
siinä Saarikoski keskellä, Wester, Lomperkka siinä oikealla puolella. Mutta Tappara jatkaa. Hyvä veto, mutta konnastaa savolaisen hanskasta pois. 5 minuuttia tasan oli aikaa jäljellä, kun tuo Lukon 7. maali tuli. Ja näin me pelataan sitten ottelun loppuvaiheita. 7-2 numerot ehkä ovat jonkinnäköinen yllätys. Siinä Iisakoski saa annettua ja jälleen Kari Heikkisen maila käy. Ja aika kellossa näyttää 58.21, siis minuutti 39 sekuntia tehokasta peliaikaa jäljellä. Viitakoski runnoo siinä ja Kari Heikkinen vippaa sieltä sisään hänen 5. maalinsa tällä kaudella. Jonkin verran täyseetä tämä Tapparan peli on täällä Äijänsuolla tänään ollut. En tiedä sitten, mistä johtuu. Siinä Rauno Kortikin merkitti varmaan tilanteita sitten tällä kertaa kuitenkin puolesta positiivista sinne muistivihkoonsa. Karl Ekholm Helsingistä. Merkintöjen mukaan tämä on miehen vasta toinen SM-tason päätuomaritehtävä. Hyvin hän on selviytynyt. Täällä on tähän mennessä ollut vain 4, oikeastaan 5 rangaistusta. Jussi-Pekka Järvinen otti toisessa erässä 2+2 torpatessaan Klaus Savolaisen tuonne maalirautoihin. Ja siellä on raudoissa Savolainen tälläkin hetkellä. Kuitenkaan mitään mainittavaa ei synny. Ja Jari Halmi odottaa, että uusien sääntöjen mukaan, kun tuosta kiekko livahtaa yli maaliviivan, niin siitä tulee suoraan paitsio. Näin vältetään sellaisilta kovilta kiekon tavoitteluyrityksiltä, mistä on esimerkiksi Tsekkoslovakiasta perin ikäviä muistoja. Pelataan siis aivan ottelun loppuhetkiä. 7-3 ovat numerot Lukolle. Siinä sitten vaihdetaan. Näin tämä ensimmäinen kaveri tässä, Tomi Pullola, ex-vaasalainen, tulee ja lähtee istunnolle. Ei vaan, tässä olikin nimenomaan tämä nuori raumalaiskasvatti Janne Grönvall. Hän ottaa tässä ottelussa nyt jo toisen rangaistuksensa. Ensimmäisen hän otti estämisestä ottelun 37. minuutilla. Ottelu jatkuu. Salo, raumalainen, saa annettua laitaan. Siitä Viitakoski saa vastaansa Meseokin. Viitakoski vetäisee, mutta vetäisee oikealta ohi. Meseös, mies tuolta Kanadan puolelta, Tarhedissa syntynyt kaveri, joka pelaa jo 4. kautta Rauman Lukossa. Jälleen tulee paitsio ja näin olemme aivan ottelun loppuvaiheissa. Viimeinen minuutti on jo pyörähtänyt käyntiin. David Ryan. Sieltä sitten kakkosvalmentajan avulla 6 miehet kehään. Lapsava siinä lähikuvassa. Kenttä tulkkia kiittää yleisöä ja tietojen mukaan tämä 4728 on tämän kauden Lukon yleisöennätys, kun sieltä lähtee vielä kova pakin kuti. Miten Tappara? Hyvin verkkaisesti tullaan. Lehtonen. Kuitenkin Lukon puolustus, eli Meseö pistää kiekon toiseen päätyyn. Näin alkavat Tapparan vitsit tänä iltana olla vähissä. Kuitenkin vielä hyökkäystä. Mutta näin on, että kun tunneri aivan hetken kuluttua soi, niin Lukko tulee voittamaan 7-3 täällä Raumalla.